No niin, testissä Kawasaki KX80. Vuosimallia kysyin, ei ollut ihan varmuutta, kuulemma olisi 91. Mahtuuko mulla jalka tonne vai polkimen alle? On muuten aika jännä, kun... Tai ihan kuin mopola ajais. Mutta tässä on rengas, on kyllä aika jännä, kun... On niin kapea rengas, tuntuu, että tää ei pysy millään pystyssä. Aika jännä tämmönen pikkurossi. Mielenkiintoinen. Tässäkin on tosiaan ilmeisesti levyjarrut jo molemmissa nurkissa. On outoa kyllä ajaa näin pikkupyörällä. Oho, toista puolelta puuttuu nämä kat. Tää vois kokonsa puolesta olla mulla aika hyvä. Meinaa molemmat jalat yltää maahan. Täältä vaan. On muuten vähän jännä ajaa näin pienellä mopolla. Mä luulen, että mä oon kyllä kasvanut jo tästä 80-sestä yli varmaan. Mun käsittääkseni nää tähän saa niillä näillä pienellä renkaalla, mutta saa vähän isommillakin. Mä en oo nyt ihan varma, että kummilla tää nyt on. Tää taisi olla niillä isommilla. En oo ihan varma. Ei oo ainakaan liikaa tehoa tässä. Aha. Vähän tää ehkä niin ihan, mutta toisaalta tää mun vähän painoakin on. Se ei oo ehkä ihan mun painoiselle kuskille. Täytyy kyllä sen sanoa, että on aika pieni moottori, kun miettii. Vertaa johonkin vaikka Terpin tai jonkun mopon moottori. Mennään täältä vähän enduro-testiä. Ihan iso vaihe. Keuli. Okei, vois pistää vähän isompaa vaihetta tupaa. Aika rento ajaa, kun on näin kevyt pyörä. Oho! Tässähän on piikki tässä pyörässä, mitä ihmettä. Semmonen mopo. Aika mielenkiintoinen pikku Kawasaki. Hauska peli vetää vähän tuosta rataa, kun ei kovin kokenut kuski itse. Mielenkiintoinen, ja ei pysy käynnissä. Leipoo.